Tulevana viikonloppuna ajetaan F1-kisat Montrealissa, Kanadassa. Ossi, ilmeisesti näillä autolla ei kuitenkaan siellä ajeta. No ei, näillä autoilla ajetaan tuolla Virtasalmella SM-sarjaa, mutta Kanadassa tosiaan ajetaan F1-kisa ja ihan mielenkiintoinen viikonloppu tulossa. No ennen kuin hypätään tuohon F1-maailmaan, niin kerro vähän mikä tai missä tällä hetkellä istut. Mä istun tällaisessa Super Pro ET-luokan kiihdytysautossa, jolla mä ajan sitten SM-sarjan läpi ja ensimmäinen kisa on takana ja nyt lähdetään kohti seuraavaa kisaa ja tässä on sellainen vajaa 700 hevosvoimaa ja vähän vajaa 800 kiloa painoa, niin kyllä tämä ihan mukavasti liikkuu. 0-100 mennään alle kahdessa sekunnissa ja 0-200 noin viidessä sekunnissa. No kumpi on kovempi jätkä, räikkönen vai oikari? Kyllä se räikkönen on kovempi jätkä, mutta tämä on mulle sellaista hauskanpitoa, niin tämä on harrastus mulle. No tosiaan mennään F1-maailmaan. Nyt ajetaan Montrealissa. Ilmeisesti edellisen kisan tuloksia ei kannata nyt kauheasti peilata. No ei siinä mielessä, että siellä nähdään aivan varmasti todella nälkäinen Lewis Hamilton. Hamilton oli huono viikonloppu takana ja varmasti toi sopii rata sitten kuitenkin Mercedekselle paljon paremmin, niin mä luulen, että Hamilton tulee todella kova luu sitten tuolla Montrealissa. No entäs suomalaiset, mitäs heidän näkymä näyttää nyt? No tietysti siinä mielessä on hyvä pottaksellekin, että hänellä on voittokykyinen auto ja varmasti tulee myös nälkäisenä tuonne Montrealiin ensimmäinen voitto on jo alla, niin siinä mielessä vähän helpompi lähteä sinne. Ja kyllä mä näen Kimilläkin hyvät mahdollisuudet sinne. Että tämä on ollut hyvä tämä kauden alku siinä mielessä, että Ferrari on yllättävän monessa paikassa päässyt haastamaan Mercedeksen. mä odotan, että kisassa Ferrari tulee olemaan edelleenkin todella kovaa. kyllä Kimilläkin on ne voiton mahdollisuudet käsissä. Että lähellä oli edellisessä kilpailussa ja toivotaan, että nyt menisi pikkasen paremmin. No onko Ferrari mennyt jo Mersonohin? No kyllä se vähän näyttää siltä, että kisavauhdissa niin on, kuitenkin Mersu edellä, mutta mä luulen, että Montreali on sellainen rata, että sen pitäisi sopia kuitenkin Mercedesille pikkasen paremmin, joten siinä mielessä niin hyvin vaikea vielä ennustaa sitä, että kumpi näistä tulee olemaan niskan päällä, mikä on tietysti hyvä juttu meille katsojille. No ei kiinnostaa, mikä on oikarisen top kolme, kun kisa käydään. No top kolme, mä sanoisin, että kyllä sieltä Hamiltoni tulee hakemaan sen voiton, että edellisviikon epäonnistuminen, niin se varmasti tuo lisää nälkää. Eli Hamilton me laittaisin ykköseksi, sitten kakkos siellä ehkä se vetteli ja kolmanneksi pottas. No monen soikarin on viikonloppu. No toivottavasti siellä kärjen tuntumassa, mutta tämä on niin harrastus mulle ja toivottavasti on hauskaa. Kiitos